Pääsee jälleen keskialalta kääntämään painetta, Sport päätyy ja taklaus loppuu ja se on kova, se on puhdas, Generosilta ilmat pihalle. Tyrväinen pistää todella komean taklauksen, nyt sitten kyllä Tyrväistä yritetään kuumentaa. Sport-pelaaja nyt tulee, pakko tulla jäähy, käsittämätön ratkaisu nyt, Generos käy kuumana ja haluaisi tiputtaa hanskat. Generos käy todella tulisena keskialueella ja täytyy kyllä sanoa, että nyt olisi pitänyt rangaistus tulla. Sport tulee kuitenkin, Kangasniemi yrittää syöttää, olisi voinut laukoakin. Tyrväistä lyötiin keskialueella täysin surutta poikittaisella selkään. Siitä ei tuomaristo jäähyä antanut ja nyt Sport pistää kiekon pitkänä päätyyn. 3:02 toista erää jäljellä. Matt Generos olisi halunnut lähteä tappeluun Antti Tyrväisen kanssa, näin ei kuitenkaan tapahdu. Ensiksi Tyrväiseltä kova taklaus siellä maalintakana tulee tässä. Toki vähän selkään siinä Generos kääntää kroppansa. Sitten alkoi tapahtumaan. Tyrväinen saa iskuja vähän puolin ja toisin. Ja sitten nähdään tuolla tuo isku keskialueella. Tämän jälkeen Generos tuli vielä haastamaan. Tunnetta piisaa, jäähyjä ei kuitenkaan jaeta. Ja nyt sitten Tyrväisellä ja Sport-pelaajilla nyt alkaa tapahtua siellä vaihtoehtojen edustalla. Oho, mikä mylly! Tuomaristo joutuu menemään sinne väliin. Penttikäinen, ai, mitä draamaa! Penttikäinen ja nyt on Generos todella kuumana. Uskalletaanko päästää Generosia kaukaloon seuraavissa vaihdossa? Lähtee ja nyt on Generos kuumana, katsokaa! Nyt taitaa lähteä Generos sitten suihkuun, enpä tiedä. Generosin edelleen jatkuu yhdysvaltalaispuolustaja meininki. Hän menee nyt Salmelalle kertomaan oman mielipiteensä asiasta. Tuomaristo joutuu nyt sitomaan Generosin täydellisesti. Käsiraudathan tässä kohta tarvitaan Generosille. Hän lähtee suihkuun ja Korpisalo, ai. Generos on nyt kyllä kuumana kuin hellan koukku. Nyt pitää saada Generos suihkun puolelle. Valtonen ottaa tilanteen aika tyynesti ja nyt sitten kapteenisto Riska Sandell neuvon pitoon tästä. Tässä tämä tilanne. Tuomaristo on kyllä tänään joutunut pelaajia rauhoittelemaan ja sinne sitten vaihtoehtioiden väliin. Ensimmäinen tällä kaudella ainakin omiin silmiin. Näin kuumana en ole sitten yhtään pelaajaa nähnyt.